No niin, rakkaat katsojat, ollaan tultu Abbasin kanssa vähän elokuvateattereista sitten ja olimme katsomassa tätä hienoa uutuuselokuvaa Francis Ford Coppolalta, elikkäs Megalopolis. Elikkä tämähän on tämmönen kohtalaisen tai sanotaan näin, että niin saan monipuolisen vastaanoton kyllä tää elokuva, että niin. Ensinnäkin mennään liikkeelle siitä, että tätä on yritetty tehdä 40 vuotta. Niin, siis tämähän on ollut unelmaprojekti Coppolalta vaikka kuinka ja kauan ja siis niin kuin, oi helvetti, että se ei ole saanut mitään rahoitusta eikä mitään, joutui panttaamaan omat viinitilansa ja pistää varmaan vakuudeksi omia vilmejään sitten tai jotain, että sai tän 120 miltsin budjetin sitten kokoon, eli mitä tää leffa on maksanut kyllä. Ja mistä tää nyt kertoo? No. Tähän kertoo mun mielestä siitä, että keisari on vallassa ja hänellä on tekniikat ja tämmöiset hallussa. Hän pystyy muun muassa pysäyttämään aikaa sun muuta. Mitä se Caesar sisar? Se on ilmeisesti arkkitehti sitten tällä niin kuin. Se on voittanut Nobelin, eli se on sillä niin kuin saanut sen julkisuuden ja maineen. Ja sitten samaan aikaan kun hän on vallassa, niin alkaa uudet vaalit. Muuten täällä on meidän vieressä kävelee Vernus-filmin kaveri tässä. Joo, terve kaikille katsojille. Oli samassa elokuvanäyttelijässä sitten. Näyttelyssä. Elokuvanäyttelijä. Joo, en ollut ennen nähnyt, niin oli kiva. Niin, joo, siis me ollaan ekaa kertaa. Ei ole ikinä nähty. Niin. Ihan sattumalta vaan olin samassa näyttelyssä. No hyvä, pääsit videoon. Mutta niin kuin, sulla tulee oma video sitten. Multa tulee oma video, jossa mä pyrin tätä tosi perinpohjin ilman spoilereita käymään läpi. Katsotaan sitä sitten. Joo, no niin. Mutta joo, tosiaan siis tässä on vähän niinku valtataistelu alkaa sitten, että siis siellä on niinku pormestarin välillä ja Caesar, joka on arkkitehti ja sitten tää pormestari. Mä en muista mikä sen pormestarin nimi on, mutta näyttelee toi Cyrano. Giancarlo Esposito. Cicero, joo. Joo, ja sitten se rakastuu tähän pormestarin tyttäreeseen tää keisari itse. Niin, Caesar itse. Siis tämähän on periaatteessa niinku hirveän monimutkainen. Tai siis helvetin yksinkertainen tarina, jossa on niin helvetin monimutkainen toteutus. Niin, siis musta tuntuu, että hirveän niinku sellainen poukkoilevaa tarinan kerrontaa. Siis onko se tahalteen tehty sillä, että niinku, että pyritään niinku peittämään se, että tää ei ole niinku kauhean monimutkainen. Halutaan, että tää olisi niinku tosi monitasoinen ja tällainen, mutta niinku hyvin yksinkertainen valtataistelu. Tää loppujen lopuksi on tää niinku tää tarina, mikä tässä on sisällä. Ja sittenhän tää on hirveän niinku tämmönen, dystooppinen, utopistinen tää maailman luonti tässä, että tässä on niinku New York, mutta se on Megalon. New York, mikä New York, mikä on New Yorkin ja Rooman niinku sekoitus. No mikä on Megaloni sitten oli? Siis Megalon on se on se aine. Niin se joku aine, mikä tää on keksinyt tää Adam Driverin esittämä Caesar. Ja tää Megalon on sitten jotain semmoista, millä yritetään rakentaa uudestaan tää kaupunki. Tässä on ihan hirveästi aineksia. Ja joskus joku on sanonut sillä ihan viksusti, että niinku, jos sun leffassa voi olla kaksi, tai voi olla yksi näistä, että niinku, outoja hahmoja, outo maailma, outo tarina. Mun mielestä tässä on kaikki kolme täyttyy kyllä tässä. Vittu, siis niinku. Tämä oli alusta asti jotenkin tosi kiusallista seurata, koska mun mielestä tuossa oli niinku otettu semmoinen teatraalinen niinku näkökanta näyttelijöitä kohtaan. Kaikki ylinäyttelee, ylielektii. Joo, se on hirveän teatterimaista esiintymistä. Se on niinku, vähän niin kuin katsoisi lavanäytelmää. Siis niinku teatteriesitystä. Ja se on ihan varmasti niinku tahalteen. Varmasti, totta kai se on. Ja joka kohtauksessa oli jotenkin semmoisia verrannollisia kuvauksia niinku, tiedätkö, todellisuuteen. Että köyhät ottaa vallan. Ja tässä selvästi oli myös tämmöinen alikonteksti siis siitä tulevista presidentinvaaleista. Niin otetaan kantaa Yhdysvaltain niin poliittiseen tilanteeseen ja hirveästi vertauskuvan kuvastoon. Kun lähimmäiset alkaa puukottamaan selkään sun muuta, että sen ja Shia LaBeouf näytteli sitä serkkuu, niin sehän oli sitten niinku se pääkonna niin sanotusti tässä oli vähän. Se silleen se antagonisti vaikka, vähän silleen ja näin. Mutta eihän tässä silleen niinku ihan hirveän suoria allegorioita sit kuitenkaan ollut, että tämä pysyy aika silleen etäisenä niin suorista todellisista viittauksista, että sille oli vähän. Mun mielestä se loppu oli, kun siinä se piti sen puheen, niin siinä oli vähän liian alleviivaa vai jopa se moraali.
siinä. Ai sekö vasta oli alle? ei mut siis... Niin siis, voiko sitä spoilata? Totta kai. No niin, Joo, no niin, joo. en mä tiedä. No, tää jotenkin niin... Okei, jos mä... Siis... Siinä, sanotaan, mä katsoin oikein kelloon 50 minuuttia, kun tuli tää niinku, se hääkohtaus, se missä tää meni tää John Voightin esittämä, mun on tosi vaikea muistaa näitä nimiä. John Voightin esittämä vanha pappa meni sen wow-henkilö. Itse asiassa siinäkin mulle kesti vähän aikaa, että hetkinen wow, se on sen nimi. Niin. Mä ajattelin, Wow-täti. muuten niinku, että kaikki sanoo, että wow, kun ne näkee sen. Mutta niinku, hetkinen, se on sen nimi. Okei. Wow menee naimisiin John Voightin esittämän sen vanhan papan kanssa. Pankkiri. Niin, pankkiiri. Eli Eikö se oli niinku kaupungin rikkain niin, sillä? Meillä on pormestari, arkkitehti ja pankkiiri, näin niinku voimakeskittymä on tässä. Ja sitten siinä kun alkoi tulemaan tää niinku tää tämmönen psykedeellinen huumehomma, niin siinä kohtaan, että okei, nyt lähtee niinku sillain kovaa ja korkealta. Eikä se kyllä kauheasti niinku hidastanut sitten loppua kohti kyllä siinä niinku, että siis mun mielestä niin kuin mitä pitemmälle mentiin, niin mä olin sitä enemmän sekopaisemmaksi se meni. Ja sitten, tai siis niin kuin sekopaisemmaksi, mutta kuitenkin sitä enemmän, niin kuin, mitä pitemmälle mentiin, sitä enemmän mä aloin tälle leffalle nauramaan. Että se alkoi niin kuin olemaan jo hauskaa se sekoilu. Joo, siis... Niin, ehkä siinä on se tavallaan, että kun leffa saavuttaa sen tietyn pisteen sillä että sä et ehkä pysty suhtautumaan siihen niin täysin vakavasti. Joo, sillä alkaa tavallaan pitää sitä se niinku... Tää on kiva lekkeriksi vedettyä viihdykettä siinä vaiheessa. Ja sitten kun tää on täynnä tällaisia minuutin, 2 minuutin kohtauksia, millä ei ole mitään tekemistä siis tämän elokuvan kanssa. Se, että niin on ensin kohtaus, sitten leikataan siihen, että on kuu ja sitten on pilvi siinä. Pilvestä tulee käsi ja sen jälkeen Giancarlo Esposito sanoi, että näinpä puuten unta, että oli kuu ja sitten käsi nappasi kuun. Siinä on kohta. Mähän siis jopa jossain määrin pidin tästä, mutta mun pitää vielä pyöritellä sitä vähän enemmän, että mä pystyn pukemaan sitä sanoiksi. Mutta sanotaan näin, että mun mielestä leffan suurimmat ongelmat, siis tässä on siis muitakin ongelmia, mutta isompia ongelmia on tää tavallaan tämmönen valtava expositio, siis se, että kaikki pitää sanoa mitä näytetään ja toistaa ja tällä, niin se on ehkä mulle ärsyttävintä tässä. Että musta tuntuu, että tästä saisi periaatteessa ihan vaan leikkauspöydällä aika paljon niin kuin toimivamman. Niin siis ei anneta katsojalle periaatteessa mielikuvitukselle tilaa, vaikka koko ajan tehdään mielikuvituksesta tavaraa. Siis mun mielestä tässä on ehkä niinku tökeröimpiä niinku köyhyyden kuvauksia, mitä mä oon hetkeen nähnyt. Ja sit sekin vielä sanotaan lisäksi, että se on niinku... He ovat köyhiä. Se on jotenkin niinku, onks tää niinku läppää, että mä niinku... Niin kyllä mä tajuan, että ne on köyhiä, ei sun tarvi sitä mulle selittää. Siinä näytetään monta kertaa sellaisen niinku aidan takana. Joo. Ja sitten ne fanittaa sitä keisaria. Se on jotenkin niinku... Siis, okei, tässä on tosi hyvät tehosteet. Siis niinku tää näyttää. Tää oli ja sitten siis sen näköinen elokuva. Niitä käytettiin hienosti. Mennään tänne päin kun auto yritetään. Kävellään vaan eteenpäin samalla. Mennään tosta Punjabin ohi. Niin tässä on hirveän, siis niinku oikein niinku jos tuntuu just oikein sillä että okei, tässä on niinku jopa liikaa tehostekuvia. Joo. Ja siis mutta siitä huolimatta niinku siis esimerkiksi se justi, että on vaikea mun mielestä on vaikea silti niinku hahmottaa tätä maailmaa kuitenkaan, kun siinä koko ajan sanotaan, että okei, tää kaupungin rakentaminen on käynnissä. Se ei ikinä näytetä. Se näytetään vasta sitten, kun se on valmis. Se on vähän Niin, ja siis loppujen lopuksi sehän oli joku puisto vaan, minkä ne teki sen. Se on puisto, mikä on tehty siitä Megalonista. Niin. Skifipuisto. Niin, ja mikä on varmaan tarkoitus niinku rakentaa koko loppukaupungin sillä tekniikalla ilmeisesti. Siis se, että niinku, ehkä mulla on vähän se, että kun leffa, jossa yliselitetään niin kaikki, niin siinä ei kuitenkaan lähdetä selittämään, että mikä vaikka tämän hyöty on tämän Mitä siitä on hyöty? Että tavallaan, että niinku kun selitetään jo niin paljon, niin olisiko sitten kuitenkin jotain, mitä myös kannattaisi selittää. Että se on ehkä mulla. Sitten siinä oli hyvä esimerkki. Olisi selittänyt loppuun asti sitten. Siinä oli se kohtaus, että kun se tuli se wow-täti tuli sinne Shia LaBeoufin himaan ja sitten ne alkoi paneen siinä. Siis että hei, anteeksi kun valot välkkyy, Megalon vie kaiken energian. Okei, mitä? Miksi se vie kaiken energian? Mitä sitä on niinku, onko siitä jotain haittaa? Mitä tällä niinku tapahtuu? Siis niinku, tossa oli justiin toi artikkeli, minkä mä luin, että Francis Ford Coppola ilmeisesti oli ollut
ei ollut kauhean niinku selvillä siitä, että mitä tässä tapahtuu. Joo. Että niinku välillä keksinyt niinku yhtäkkiä niinku juttuja ja se on helppo uskoa. Se on Onko ollut ketään sen kanssa kirjoittamassa? Ei. Siis siinä lukee, että ohjannut, tuottanut ja käsikirjoittanut Francis Ford Coppola. Niin, kyllä. Mutta joku toinen Coppola oli joo. Nimi oli lopputeksteissä. Niin se oli yksi tuottajista muistaakseni. Joo, siis no mä en siis mä haluan pitkälti säästellä omaa arvioon omia ajatuksiani ja sitä paitsi mä haluan myös vielä vähän pyöritellä niitä nyt. Joo. Lähden rakentamaan. Mekin vähän niinku aika nopeasti otettiin härkää sarvistakin, ei niinku keletty sulatella yhtään. Tulee vaan tehtyä ja toisaalta musta tuntuu, että tämmöisissä spontaaneissa on aina oma vibansa. Ja siis Totta tää on vitus. vähän niinku, siis justiin semmonen niinku ensivaikutelma. Joo, nää on ihan kivoja. Mä en Mutta siis tosta itse leffasta niin siinä oli hetkiä, joista mä aidosti pidin ja joissa mä olin fiiliksissä ja tavallaan pääsin siihen sen leffan ehkä oikeasti sen haluamaan sellaiseen psykedeelliseen semmoiseen korniin tiettyyn hybridivivaan ihan kivasti. Mutta en sit tiedä. mulla on edelleenkin todella outoa, että Coppolat hastuu mun mielestä niinku eräällä tavalla niinku Lynchin ja Hodorovskin varpaille, mutta mä en tiedä minkä takia Coppola kokee, että hän on niinku katsojille velkaa tällaisen elokuvan. Mä en tiedä. Niin, siis mä jotenkin, mulla oli niin pitkä jotenkin tavallaan oletuksina ja toiveena siitä, että Coppola ottaisi jotenkin tässä vaikka yhteiskunnan polarisaation tai jonkin tällaisen kiehtovalla, räväkällä tavalla kantaa, mutta ei se oikein tee sitäkään. Siis tässä on sen ymmärtää saman tien kun sä katot sen, niin sä tiedät mihin tuossa viitataan. Tässä on ongelmana se, että niinku, tässä ei oikein ole niinku, hän tuossa sokoksen edestä. joo, tässä ei oikein ole niinku sellaista vahvaa punaista lankaa. Niin. Tässä on hirveästi ideoita, Kyllä. hirveästi ajatuksia, mutta ei oikein ole pystytty pistämään sitä sellainen niinku järkevästi niinku pureksiltavaan Muotoon. niinku muotoon. Että niinku, ja niinku poukkoilu, niin kuin sanoin, siis hirveästi niinku, niin hypitään asiasta toiseen. Ja niinku, on vaikea, niinku, esimerkiksi, hyvä esimerkki on sekin vaikka tämän Caesarin tää tyttöystä, mikä on raskaana. Niin. Sitten kun sitä ammutaan sitä Caesaria, se häviää mun mielestä puoleksi tunniksi, tää tyttöystä. Joo. Tietääkö se, että se on elossa? Mä en tiedä. Tässä ei ole semmoista kohtausta. Sitten sille jäi semmonen hohtava reikä päähän. Se oli kans kummallista, että niinku sille kasvoi niinku uusi pää. Se on se aine. Niin, mutta vahva. se on niin vahva, että siis niin. sillä pystyy niinku ilmeisesti herättämään kuolleetkin henkiä sitten. Joo. Et se on niinku... Ehkä niinku, tää nyt on ehkä, mä haluan ehkä painottaa just tässä asioita, jotka on spoilerillisia, koska Niin. mun omassa arvoissa mä en tee niin. Joo. Mua ärsytti se, että kun tässä kauheasti puhuttiin siitä, että Megalon on arvaamaton aine, se on vaarallinen Niin. ja kaikkea tätä, mutta sitten tavallaan sitä on niinku lunastettu sitä sen riskiä ja sitä sen tavallaan sitä ristiriitaisuutta siinä aineessa. Niin. Tavallaan tää oli semmonen Megalonin propaganda Olihan se joo. tuotejuttu tavallaan. Niin, tai se ehkä Coppola yrittää sanoa, että avataan enemmän vielä ihmistä tavaisi enemmän mieliä tähän tekniikan tulevaisuuteen ja tällaiseen. Luottakaa siihen enemmän. Tämä ei ollut millään tavalla teknologiakriittinen. Ei todellakaan. Mikä oli tähän jännä. Mun mielestä tää oli niinku Mä odotin itse Joo, asiassa. mä olin kanssa sama, että tää aine sekoo. sinänsä ihan hieno hauska, että tässä oli tosiaan niinku vähän niinku tämmönen Coppolan oma palopuhe siitä, minkälainen tulevaisuus tulisi olla. Niin. Niin kuin, että siis Joo. keksitään hienoja uusia juttuja, ihmiskunta on niinku hieno ja sitä pitää vaalia. Se oli niinku se pääväittämä, mikä sen lopussakin hyvin tarkasti selitettiin. Kyllä. Joo, siis nääkin on ihan, mun mielestä voi tehdä niin kuin teknologiamyönteisen elokuvan, jossa ei synny sitä dystopiaa sit tekniikasta. Se on ihan raikaskin näkökulma. Mutta kun tääkin teki sen sit vähän niin kuin turhan alleviivavasti ja silleen ehkä ihan niin täyteläisesti kuin se on pitänyt. Joo. Vähän silleen, en tiedä, siis Tää on vaikea elokuva, sanon suoraan. Että mä en tiedä, katonko mä tätä uudestaan todennäköisesti. mä joskus tämän nähdä, mutta Joo, no ei ainakaan nyt tulisi hinku heti mennä katsomaan, mutta se kyllä täytyy sanoa, että ei tää nyt sinänsä niinku... Ei tää tylsä ollut. Ei. että sitäkin mä oon kuullut tästä tylsä, mutta ei tää No kyllä. sitä se ei ollut missään Ja nimessä. siis tässä oli paljon, niin kuin mä Apasillekin sanoin kesken elokuun, että tässä ei voi olla mikään kohtaus niin kuin normaali. Tässä aina joka kohtaus on jotain outoa, Niin. jotain tapahtuu, Jotakin. jotain kummallista on ympätty siihen. Mutta täytyy sanoa, että mä niinku
en muista vuosiin nauraneeni noin hysteerisesti leffateatterissa. Siis Jon silleen niinku Voigtin Jon Voigtin, kun se pistää sen wow-tätin ja Musta oli jotenkin huikeeta tässä. Se oli, semmoisella pikkusella vitun jouskarilla ampui sitä se oli oikeesti mun mielestä aidosti hyvä kohta. Mun mielestä se oli oikeesti hyvin rakennettu. Mulla tuli mieleen Kid Icarus. Joo, niin on semmoisella pikkusella saatana harpulla. Perkele. Joo. Ja ampuu vielä 2 kertaa perseeseen sitä. Se oli jotenkin mind-blowing. Mut tässä oli Midnight Cowboyn pääosat molemmat Kyllä. samassa elokuvassa. Ja oliko muuten kertaakaan samassa kohtauksessa? Joo. Silleen niinku täysin samassa. Ei muuten me pistää Ei päätäni päästiin. Mietin, että Ja hirveä tähtikaari. Oli. Koska oot viimeksi nähnyt Talia Sherain? En muista. siis mä vähän liikutuin kyllä. Joo, se oli jo oikein. Se oli jotenkin. No kun sehän on Koppolan pikkuserkku ilmeisesti. Toi Joo. oli semmonen, tulee jotenkin semmonen ylisukupolvinen Joo, ja elokuvallinen tunne. siis yksi niinku rakastettuimmista hahmoista niinku Rockin tää vaimo just niinsä, että se on niin hyvä siinä ja niin tosiaan koskettava. niinku, Tässä se oli vähän semmonen mulkku. Joo, se oli yllättävän hyvä. Joo. Niin. Tai ei yllättävän hyvä, mutta siis ehkä niinku normaaleimmasta päästä. Joo. Joo, täytyy sanoa, että siis harvoja normaalin olosia hahmoja tässä. Se oli sitten tää justi Adam Driverin tyttöystävä, se oli niinku normaali ihminen. Joo, Niin. Kaikki se oli- muut oikeastaan oli tosi... Natalie Emmanuel oli aika hyvä. Niin. Joo, kaikki muut oli sillain niinku tosi over the top ja Niin. niinku satuhahmoja. Ja niinku kyllähän tuossa alussa sanotaankin siis Megalopolis, A Fable. Tämä Yeah. on satuelokuva. Niin. Tää ei Joo, niinku joo. yritä olla mitään muuta. Ja sellaisenaan niinku varmaan ihan sanotaan näin, mä en oikein ole sanoa, onko tää hyvä vai huono, mutta kiistatta mielenkiintoinen On. filmi Niin. kyllä. Että siis mieluummin tämmönen äärimmäisen poukkoileva sekoilu kuin tasapaksu tylsä. Joo, samaa mieltä ihan. Tasapaksu sillä Ei, tavalla. ei todellakaan. Ei todellakaan. Mut Että se, kyllä mä niinku silleen kuitenkin oon sitä mieltä, että ihan hyvä, että mä ehkä teen. joo, mut sitten tää on kyllä semmonen leffa, että tää pitää nähdä leffateatterissa. Joo, ehdottomasti. Että se telkkari varmasti vie vitusti tästä niinku visuaalisuudesta. Kyllä mä sanoisin, että niinku se visuaalisuus on tässä niinku se yksi On. hahmoista. Se mikä kantaa tätä tosi paljon. Joo. On ja just Sillä tää oli- aika ja tälleen, mutta Ja sit se, että se on saanut oikeesti hyvän tiimin sen ympärille, niinku, että saatu hyvät efektit. Ja, Mun tuli itse asiassa visuaalisuudesta vähän mieleen toi Koppolan toi Dracula. Joo, niin tuli, joo. Vähän samanlaisia niinku näitä Kyllä. tämmöisiä varjoleikkejä, mitä siinä oli. Ja Mitä sul... ja ylipäänsä tää lavasta tehosten vetosuus tossa niin. miljöössähän on tosi voimakasta nimenomaan tässä leffassa. Aivan varmasti tulee jonkun puvustusoskarin repimään tosta. ehdokkuuden. Ja ainakin ehdokkuus Kyllä tätä on tulee. niin paljon parjattu, että kyllä mä vähän veikkaan, että Rassien gaalaan tulee. Tulee. aika paljon. Ja siis mun täytyy sanoa, että en mä ihmettelis. Että niinku mä voin ymmärtää niitä ihmisiä, jotka sanoo, että aivan vitun käsittämätön paskakasa. Kun ei tämmösiä leffoja ei tehdä vittu joka päivä. Ei todellakaan. Mutta niinku, oliko tämä huono niinku siis sellaisena, no ei oikeastaan. Ja varsinkin jos sä ajattelet sen sillä lailla, että okei, tää on satuelokuva. Joo. Ei tämmösiä ole tosiaan niin kuin sanottu, niin kuin sanoin, niin ei ole kauheasti tehty. Ja varsinkin nykyaikana ei todellakaan tämmösiä enää tehdä. Joo. Joo. Että Sitten se satelliittihommakin oli jotenkin. Jotenkin tosi irrallinen. Ja sit se Siinä painotettiin alusta, ei ole yli ekasta kohtauksesta melkein asti. Joo, ja siellä huomasit, että se satelliitissa oli CCCP, vittu. Eli siellä oli Neuvostoliiton. Ja sittenhän se synnytti sen, sehän niinku paskoi sitä kaupungin katua siinä ja Joo. ihmisiä varmaan kuoli, mutta siitä ei ollut mitään Ei enää. sitä ei se ole oikein mitään väliä. Niin. Se vaan oli joku yksi idea taas siinä. No kun siinä näkyy, että niinku kuuluu tumps ja pöly nousi. Ja mä olin niinku se ihan varma, että seuraava kohta se alkaa siitä, että niinku näytetään se kaos, mikä siellä kaupungissa. Ei vitussa. Kun seuraava kohtaus oli siitä, että Adam Driver oli siinä jossain lehdistötilaisuudessa. Ja häneltä kysyttiin, että mikä on tärkeää. Mun mielestä tätä Niin silti ei kysytty siitä satelliitin Ei mitään. Onkohan Koppola joutunut leikkaamaan tästä pois? En yhtään ihmettelisi. Pysty jättää pois, jos semmoinen olisi. Ja hei muuten katsojille tiedoksi, ennakkotiedot poiketa, tämä ei kestä 3 tuntia, vaan 2 tuntia 18 minuuttia. Joo. Jostain mä oon lukenut, että niinku 3 tunnin. Joo, ja kuulin minäkin siitä, että nyt on niinku vittu todella pitkäkin leffa kyseessä. Että Tämä olisi uusi epos, ei tää nyt kuitenkaan oo hyvä. semmonen. Mutta siis, mutta tää oli ainakin niinku muistettavin
Koppola, että viimeisin Koppola, mitä minä muistan, on just, mitä me puhuttiin, oli tää Jack ja sitten tää Rainmakeri. Ootteko nähnyt Youth Without Youthia? Rosin tähdittämä. En oo nähnyt. Se on hirveän kaunis elokuva, joku Okei. kai puhu. Mikä tää kauhuleffa, tää Twix? Se on kuulemma ihan paska. En oo nähnyt. Siitä se on tehnyt jatkoosaankin siihen vielä. Niitä on 2. Val Kilmer on jatkoisassa. Ja tosta vielä niinku muistettavuudesta, niin kyllä mä väittäisin, että tää on tähän mennessä tämän elokuvakesän muistettavin. Aivan varmasti. Kevyesti. Siis ihan kevyesti. Niin hyvässä kuin pahastikin kyllä, joo. Mutta nyt ne tähdet, mitä sä antaisit, Ville? Mun on tosi vaikea antaa tähtiä. Mutta saanko mä antaa eka? Anna tähden. Mä annan 3 tähteä. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että mun täytyy tää katsoa uudestaan. Mä sanoisin, että siis mä en halua sanoa 3 tähteä, kun se saattaa myös tarkoittaa sitä, että tää on niinku keskinkertainen. Niin, mutta se ei ole sitä. Siis tää puhuttelee tosi paljon. Sitä mä tarkoitin, että tää täytyy katsoa uudestaan. Niin. Jäädän tähän kulmaan, niin Joo. mä lähden tosta sitten. Joo. Mä en tiedä. Mitäs Vernus? Mä en voi antaa mun Niin, sulla on ihan Mä voin puhua, mutta arvosana on semmonen asia, että se Niin. säästetään. Mä taidan nyt kerrankin pidättäytyä myös arvosanan antamisesta, koska Mä annan 3 sen takia, että tää täytyy katsoa uudestaan. mutta niin kuin, näin niin kuin loppukaneetteina, niin en mä kyllä oikein voi suositellakaan tätä ihan varaukselta. Mutta niin kun, jos nyt tää jutut, mitä me tässä puhuttiin, niin kunnostaa yhtään niin semmoista, mikä olisi semmonen, mikä sinä haluaisit nähdä, niin mene nyt ihmeestä katsele. Meidän tämmöisiä teoksia ei ihan hirveästi tuu kyllä teattereihin. Kyllä. Mutta niin jos tää siltä kuulosti, että niin kun, kuulostapa oudolta, mä en jaksa katsella, älä. Se ei oo sun on juttu. aika hyvä. Älä yritä. Jos sulla on esimerkiksi vaikeuksia Lynchin tai Hodorovskin leffojen älä kanssa, yritä. siis Älä yritä. sä oot ihan pulassa tän kanssa. Eipä mitään. Hei. Eiköhän me lopetella tältä kertaa. Kiitoksia herra Vernuksen. Kiitos Sattumalta paljon. tuli Ei kuviin saanut olla mukaan. Ja tossa. kiitos sinne, että jaksoit katsella ja pistä kommentti, jos oot menossa katsomaan tai oot jo katsonut. Ja tän. multa tulee myös arvio. Muistakaa se. Yes. Yes. Ja hei, Nähdään pian. palataan sitten seuraavana kerralla. Me mennään seuraavan kerran kattoon substansseja sitten. Ja Joo, Mikä se? meitä tiistaina on 9 päivät. Niin Mäkään se nyt enää. No niin. Mutta siihen menen sitten se on moro. on soi no moro. Moi.